Nyt otetaan cold starttia moottoripyöristä. Kokeillaan ensin tätä meikän vanhusta. Sehän pörähti! Ja se Irkun pyörä sanoo samalla akulla mitään. Joo, tästä piti sulakkeet herkistellä ja sitä ennen vielä virtalukko laittaa, niin joo! Eiköhän se nyt pärähä, kuule kun palmu alta. Ai että! Ja käy nätisti. Kyllä soi mukavasti. Meneeköhän tuohon 185 klemmi taakse? Siellä on joku tommonen sormeen mentävä rako.